En mä oikeastaan pelkää, että ulkonäkö sulkisi multa mitään ovia työelämässä, koska mä luotan sit siihen, että ensinnäkään mä en välttämättä halua edes tehdä sellaista työtä, missä mä en saisi näyttää itseltäni. Eräät opettajat teki aika hyvin selväksi, että musta ei voi tulla tarjoilijaa, koska mä en voi saada seuraavaa harjoittelupaikkaa, kun se olisi sitten hienoa alakarttaravintolaa sun muuta, niin mä sitten lopetin sen koulun kesken.